huomenta. Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon matkalla Lahteen, VTV Gymille, treenaamaan. Me eletään siis aamu 9 tällä hetkellä. Mulla on siellä yksi valmennettava ja me tullaan kuvaamaan meidän reeniä. No, näette sen kohta. Valmennettava menossa kisaamaan nytten. Taitaa olla 5 viikkoa ja pari päivää. Käydään katsoa vähän miltä hänen kondis näyttää. Mä vedin nopea pre-workout, puurot naamariin, eli perus riisihiutale, hera, suola, vesi. Pakkasin kamat kasaan, vähän treenijuomia, pre-workouttia, treenijuomaa, palautusjuomaa. Sitten mä otin myös mun ruuat mukaan, sillä tämän treenin jälkeen mulla on sitten meno, mä siitä Lahdesta ajan suoraan Helsinkiin. Mulla on siellä tapaaminen osteopaatin kanssa, mutta siitä sitten tuota tuonnempana. Olemme saapuneet PTV Gym Lahteen. Mä en yhtään tiedä, toimiks mun kortti täällä. Täällähän on nykyään silleen, että puhelimeen ladataan semmonen puhelinapplikaatio, mistä nappia painamalla sitten aukeaa ovet, mutta mä en tiedä, onks mut laitettu tänne Lahteen. Kokeillaan. PTV Gym Lahti. Avaa ovi. Lahti. Ulko-ovi. Ha, nice. What up? Moro. Eikä me ollaan siis, Samuel on 5 weeks out nyt kisoista. Meillä on karkeasti ottaen viikko, kaksi semmoista kovaa tekemistä tässä vielä. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan viikoittain latailemaan hiilari enemmän ja aletaan tankkaa freesaa kuntoon kohti kisoja sitten. Että ei mennä tavallaan pedal to the medal niin kuin päätyy asti, että sitten on niin riutuneen väsyneen näköinen sitten lavalle. Niin ollaan sen verran hyvässä kunnossa jo tässä kohtaa, että pystytään pikkuhiljaa alkaa nostaa kaasua ja latailla freesailla sitten. Ja siis Samuel, minkä ikäinen sä oot? 19. Miten, onks sä 03? 03 joo. 03. Niin tää äijä on ihan vitun junnu vielä. Sulla ei edes oo ikää junnu luokkaan vielä, kun sä menet sinne. Junnut on niinku 20-23. Sä täytät 20 vasta kisojen jälkeen. Mut sä pääset junnu luokkaan. Mut tosi nuori, lupaava tapaus. Ekat kisat 5 viikon päästä, niin katsotaan siitä, mikä on sitten suunta sen jälkeen. Vitsi mikä keli täällä ulkona, siis täällä oikeesti täällä on ihan lumimyrsky ja tosiaan joo, eihän se meni. Joo, yksi huono juttu minkä mä oon huomannut Audissa, niin täällä ei oo mitään paikkaa mihin shakeri mahtuu, ei oo ovessa tilaa eikä oo täällä tilaa, niin jalkavälissä mulla on puhelin, niin hän meni sitten siihen. Joo, mut siis olin sanomassa, ihan järkyttävä ajokeli. Me ollaan nyt Lahdessa treenattu. Nyt mä lähden tästä kiireen vilkkaa ajamaan Roihupellon salille Helsinkiin. Siellä on osteopaatti minua odottamassa. Mulla on nyt olkapäätemppuilu viime aikoina jonkin verran, niin käydään selvittelee, josko hän osaisi auttaa tai kertoa, mitä mun pitäisi tehdä, jotta mun olkapää paranee pikkuhiljaa. Niin sinne seuraavaksi toivotaan, että selvitään sinne hengissä ja elossa ja näin, näky Roihupellossa. A few moments later. Sitten saavuttiin Roihupellon salille. Vitsi, se oli kauhea ajokeli. Tosi paha, tosi liukasta. Lumimyräkkä ja ruuhkaa. 2 seconds later. Nyt on duunattu, mä en tiedä näkyykö siellä, mutta siis supraspinaattuksen jänne oli todella kireä. Ja sitten hauiksen pitkämpään jänne myöskin. Niitä on nyt jumpattu ja availtu, niin hyvät metukat tuolla. Mutta joo,
semmonen käynti. Tää oli Moderni Terveys. Tää on tässä Roihupellon salin PTV-kymin yhteydessä. Niin mulle tuli tosi hyvä fiilis tästä, tosi hyvä kuva tästä äijästä, joka tässä tekee. Niin ainakin mun puolesta iso suositus. Olkapääkään ei saatu yhtään nytte. Toki täytyy katsoa vielä ensi viikolla sitten, kun tulee vähän reeniä siihen. Eli just sivuviparit oli mulla ne minkäännäköistä viparivariaatio sivulle ei niinku pystynyt tekemään. Niin katsoa nyt, että josko toi autto, niin sitten all good. Mutta Moderni Terveys ja iso peukku ainakin multa. Arvatkaapa kaksi kertaa, unohtuko mun ruuat tonne Lahteen, kun mä kävin siellä reenaamassa. Niin unohtuhan ne. Eikä mä oon nyt ilman ruokaa. Mulla oli siis suunnitelma, että mä söisin tässä ennen äskeistä käsittelyä. Mutta joo, ei oo ruokaa. Niin todennäköisesti täytyy nyt yksi ateria korvata sillä, että mä käyn sushilla ennen kuin mä menen sitten himaa tekee töitä. Koska ennen kuin mä oon kotona Porvoossa takas tehnyt uutta ruokaa, syönyt, niin kello on jo tosi paljon. Anteeksi. Niin joo, nyt sushille sitten himaa töihin. Ihana keli täällä ulkona. Ai niin, ihmiset. Mä en viime videolla näyttänyt, mutta mullahan on uudet vanteet tässä autossa. Wow. 2 hours later. Ja me olemme takaisin kotona nytten. Oli hyvä sushi, tuli vatsa täyteen. Mulla olisi käytännössä koko työpäivä tässä nyt edessä vielä valmennushommia painaa. Elikkä kello on jo yli 5, niin tässähän tulee kohta kiire. Tosiaan aamupäivä meni tuolla Lahdessa reenatessa asiakastapaaminen. Sitten Helsingissä fiksasin olkapäätä ja nytten työpisteen äärellä. Mutta hei, yksi juttu vielä ennen kuin mä päätän tämän videon. Me ollaan Oonan kanssa muuttamassa hyvinkin pian. Eli kun tämä video tulee julki, niin todennäköisesti tämä meidän nykyinen asunto on myynnissä. Laitan linkin tähän alle. Vitsi, onkohan se? Se voi olla, että se itse asiassa ei ole vielä myynnissä, kun tämä video tulee ulos. Mutta sitten kun se tulee, niin mä linkkaan sen kyllä tähän alle, jos se on jo myynnissä, kun tämä video tulee. Mutta anyways, tästä kuvaushetkestä, niin 4 päivän päästä se on myynnissä. Anyways, huomenna meillä on näitä näkymin, niin kaupat uudesta talosta, minkä ostettiin tai ostetaan Oonan kanssa. Saadaan vihdoinkin uusi yhteinen koti. Eli Oonahan on siis nyt asunut täällä mun luona, ja tää on mun kämppä. Ja tää on ollut vähän huonosti tilaa. Mulla on toimisto, mutta Oonan työpiste keittiön pöytä, koska tuolla on makkari. No, tässä on sitten meidän olkkari. Eli käytännössä semmoista omaa työtilaa kautta työrauhaa ei ole Oonalla edes ollut täällä. Niin nyt saadaan omat työtilat, eli tulee mulle toimisto, Oonalle toimisto, tulee yhteinen makkari. Näin, mutta näette siitä enemmän. Mä joskus esittelen sen talon tänne, kun se on valmis. Siinä siis vähän vielä fiksattavaa, duunattavaa. Joten ei siitä sen enempää. Descriptionissa linkki, jos haluatte käydä katsoa, mutta kiva juttu, kun katsoit videon loppuun asti. Jos sulla on jotain videotoiveita, ehdotuksia, laita kommenttikenttään, se helpottaa mun tulevaisuuden kuvailuja. Ja laita kanava tilaukseen, jos vaan viitsit kautta jaksat, koska se auttaa mun kanavan kasvattamista. Eipä oikeastaan muuta tällä erää, joten palataan heti ensi kerralla. Moi!